Niin tästä jatkuu joulupakettien aukaisu, joulupakettien avaus, tai pakettien avaus, kolmas osa jatkuu tästä nyt sitten. Ja lähdetään tämmöisen paketin aukaisuun. Mitä on paketti syönyt? Ei rytätä heti tätä, että onko tämä se kirja, niin ei rytätä tätä heti. Ei täällä ollutkaan kirjoittaa, ei ole kirjoittaa. Mikä tää tämmönen musta salkku on? Mikäs tää tämmönen on? Tässä on joku paino. Onks tää joku kimpaari vai mikä? 350 grammaa. Mut mikä hitto tää sit? Tää liikkuu tästä näin. Ton saa tosta irti. Joo, en mä tiedä tästä mitä, että mikä tää juttu on, niin katsellaan tätä, että mikä tutustutaan tähän sitten, mikä tää sitten on, niin tähän täytyy tutustua paremmin tähän, mikä tää sitten on, niin pitää tähän tutustua paremmin, mutta laitetaan se pois, niin päästään jatkaa lisää pakettien aukaisua, tutustutaan siihen myöhemmin. Sitten pitää tutustua tämmöisiin paketteihin. Montako tässä on? 4 pakettia. Mä luikautin tuossa juustoa justiin naamani, leipäjuusto. Narskutajuustoa, leipäjuustoa naamariin tuossa luikautin äkkiä. Pikkusen. Lähdetään katsoa mitä tää tulee. Oho. Tämmönen. Blood Banner. Semmonen tuli. Mitäs sitten hyökkää täältä tulemaan? Batman Dark Knight Rise ja Batman Begins. Batmanit tuli täältä, Blu-ray Batmanit tuli. Kiitos siitä. Sitten seuraava paketti. Mitä tulee? Oho! Mikäs kausi tää on? Mikäs kausi tässä on tulossa? Mikäs kausi tää nyt sitten on? The Simpson, mutta mä en tiedä kautta mikä Simpson kausi tää sitten on. Fist Season.
En tiedä yhtä, mikä kausi, onko tämä viimeinen kausi vai mikä tämä on, mutta nyt Simpsoni tuli kans. Mulla on tuossa Simpsoneita aika lailla, tuossa on. Sitten vähän toisenlainen paketti. Taas luikahtaa tänne. Lisää tota, mikä edittiö juttu, ja sitten tuli Alls paketti. Tämmönen, kyllä nyt Simpsoneita taas tulee aika lailla, mutta Simpsoneita on tuolla hyllyssä aika lailla Simpsoneita on tuolla. Simpsoneita on hylly väärällä on Simpsoneita. Sitten mä nousen tästä kattoon tänne. Sitten mä otan tämmösen muovipussin täältä. Ja tähän muovipussin sisältöön kuuluu vielä tämmösetkin paketit kuuluu tähän muovipussin sisältöön, niin lähdetään saukomaan sitten. Sieltä luikahti tämmönen. Sitten täällä on tämmönen. Pieru töötti luikahti joulupaketista. Ja juustokeksejä Pieru töötistä luikahti. Sitten tuli tämmönen töpsöröpaketti. Nippusiteellä laitettu kiinni, nippusitein kiinni, tää on laitettu ja teipattu kiinni. Kermavaahtou! Onks tää Lidlin kermavaahtou? Lidlin kermavaahtou luikahti sieltä. Sitten täältä luikahtaa hernekeittoa, luikahtaa tästä. Tästä luikahtaa hernesoppaa, Lidlin hernesoppaus. Mä veikkasin näitä, tää on hernesoppaa, mutta eihän tää on hernesoppaa, kun tää on tomaatti. Onks tää Lidlin tomaattisoppaa? On tietenkin, vai mistä tää on? Ei sano mitään, mikä se on. Toinen samanlainen. Joo, mä arvasin, että toinen samanlainen tuli. Sitten tuli tämmönen. Tässä on tota, mä veikkaan, että tässä on tota Tokmanin kuulokkeet. Tokmanin euron kuulokkeet, mä veikkaan, että ne on tässä. Tää on löytölaari. No ei tää mikään Tokmanin kuulokkeet ollut, mutta tämmönen löytölaari. Näytä vähän tälläin. Tommosia kuulia. En tiedä mihin tarkoitettuun se on. Onko se aikuisten? Se on Tokmanilta varmaan ostettu. Onkohan se aikuisten leikkeihin tarkoitettu? Ei siitä sen enempää, mutta... Mitä sitten tulee? Katsotaan, ettei tullut mitä joo. Se oli semmonen DVD, ei siitä sen enempää. Katsotaan, ettei vaan luikahda videolle. Joo, ei. Joo, semmonen tuli, ei tuu videolle. Se oli jotain aikuisen, en tiedä mikä se oli. Mikäs tää on sitten?
Jaa, täällä on... majoneesia, en syö tällä, en itse syö, en hirveästi syö tollasta majoneesia. Sitten täältä tulee, täältä paketista luikahtaa tänne. Tällainen, tämmönen tuli, tällaista tulee vaan joulupaketissa nyt tällä hetkellä. Mitä sanotte? Eikö se ole hienoa? Ei siitä sen enempää. Sitten seuraava paketti. Ahaa, tänne tuli tämmönen. Mitäs tää on sitten? Katsotaan, tää on... Viimeiset siemenperunat. Mullakin on tää leffa, mutta kiitos nyt kuitenkin. Se meikäseltä löytyy jo. Toi löytyy meikäläiset, toi siemenperunat löytyy meikäläiseltä. Mitäs tää on sitten? Tää on... Kyläkaupan miljoona tivoli. Päiväranneke 2023. Ilmainen alle 13-vuotiaille. Voimassa... Tässä lukee, että voimassaolo vain 25.6.2023, arvo 34€. Luikahti tänne. Mutta nämä on voimassa vaan tohon asti. Ja siellä on Vesa Keskisen kuvakin sitten. Ja. Sitten joku tämmönen lippis tuli. Ei mitään muuta kuin lippis tuli. Semmosta tuli sitten siitä paketista. Tässä on hyvä, kun tässä on tää muovipussi. Tässä on hyvä, kun tässä on tää muovipussi, niin mä saan muovipussiin nää laittaa saman tien nää systeemit muovipussiin sit saman tien takaisin. Nää roskat meinaa, se on hyvä puoli, että nää joulupaperit saa suoraan tähän muovipussiin laittaa. Hieno mokka, kiitos. Tää kahvit on, nyt on kaksi pakettia kahvia tullut, se on hyvä. Se on hyvä, että on kaksi kahvipakettia tullut sitten. Sitten lisää pakettia vielä. Vielä availlaan, katsotaan mitä täällä on. Täällä on joku lippis ja sitten on nämä Lidlin nämä, ei kun Tokmanin nämä kuulokkeet. Semmoset tuli. Mitäs vielä pussukka tarjoilee? Toisen tällaisen salattikastikkeen, samanlaisen. Mä en niitä salattikastikkeita hirveästi syö. En oo syönyt pitkään aikaa, enkä syökkään salattikastikkeita kauheasti syökkään. Joo, nyt tuli ihan ok elokuva. Tää on hyvä elokuva, ihan jees. Joo. American Historic X, ihan hyvä elokuva, joo. Semmonen luikahti tänne sitten.
kerään vähän roskia jo pois tältä lattialta, niin ei ole kauhean siivo sitten näiden roskien suhteen, kun on kerätty hienosti tähän muovipussiin saman tien. Nämä roskat sitten hienosti kerätty muovipussiin. Kolmas tämmönen tomaattimurska. Murska tuli. Tässä vielä tässä pussukassa on. Jaa. Vanha kuin taivas. Tää on vanha kuin taivas. Ja näyttö on rikki. Vanha kuin taivas iPhone on rikki. Tää on rikki kuin taivas, niin semmonen iPhone tuli. iPhone on vanha kuin taivas, niin mä laitan tämmöseen. Mä pistän jo tämmöseen tiettyyn pussukkaan nämä tietyt tavarat. Jos nää nyt mahtuu tänne pussukkaan. Niin. Joo, voi sitten kuljettaa, voi sitten, oho se repeytyy tää pussu, mutta laitetaan nyt tiettyyn pussukkaan, niin voi sitten viedä omaan kierrätyspisteeseen nämä tällaiset tavarat, mitä ei tarvitse itse, niin viedään ne sitten hyötykeskukseen, mitä ei itse tarvitse, niin mä vien ne sitten sinne omaan jätepisteeseen. Roskat mä vien jätepisteeseen sitten, mutta katsotaan nyt vielä mikä tää neljäs on. Mikäs on tämä neljäs sitten? Neljäs tämmönen. Tässähän aukaillaan tämmösiä ihmepaketteja, mutta ei se mitään haittaa. Tämmöstä vaan aukaillaan. Aukaistaan muovipussista. Tämmönen oli tää muovipussi tällä kertaa. Ja eiköhän se ollut siinä. No kyllä tää muovipussi oli siinä. Siinä oli tämä muovipussi. Lähdetään sitten seuraaviin paketteihin aukomaan sitten, kun tässä mitään kattoo nää roskat. Mä laitan näitä roskia vähän paremmin, että ne mahtuu nää roskat tänne. Ettei jää tähän lattialle roskat pyörimään sitten. Näin. Sitten otetaan lisää pakettia. Olis tämmönen paketti. Täällä on tämmönen joulukortti. Saaja pitää lukea videolla. Hei Niilo, eli Mikael, tässä sulle joululahja. Olen edellisen jouluna antanut sinulle paidan ja jatkan perinnettä, että tänäkin jouluna kiitos, kun jaksat tehdä videoita vielä kaikkien vuosien jälkeen. Niitä on paljon iloa ja on hieno, että pystyt tekemään videoita mukavasti. On tehty tämmönen mikäs tää on sitten. Kun ei omat riitä. Tämmönen T-paita tehty. Joo, kiitos T-paidasta ja kiitos siitä ja nyt levis toikin kuin jokisen, kun korttipakka konsanaa levis. Vähän kuin korttipakka konsanaa. Noin, kiitos. Täytyy laittaa jollekin muualle, kun leviää kuitenkin kuin korttipakka konsanaa. Kiitos siitä. Pierutööttimä pyörii jaloissa, kintuissa tossa just. Sellaista. Ja sitten lähdetään tämmösen ihan pienen paketin. Tämmösen paketin aukaisuun. Täältä tulee tämmönen metalliesine. ONH ja
luikautettu meikäläisen kuva tota, tehty tuohon metalliin. Ai mikä huikea kuva. Niin kuin tehty metalliin tommonen, niin kuin kuva on tota painettu metalliin. Tää on niin kuin laserilla tehty toi kuva tuohon, printattu tuohon metalliin. On kyllä huikea kuva. Ihan 5/5. Joo, se oli 5/5. Se mä herppään vähän vissyä. Ja sitten jatketaan. Sitten olisi tämmönen ihme paketti. Ei kun sinne jäi jotain tänne, pussukkaan jäi jotain. Ei sinne jäänytkään mitään, sieltä tuli tämmönen. Onko tää joku nenäkarva trimmeri? Tässä on jotkut harjaset. Tää voi olla joku nenä, tää on joku nenä, tää voi olla nenäkarva trimmeri tai joku tämmönen. Tuolla on joku tommonen osa, pikku harja ja latauspää. Tommonen latausvehe. Ja tää voi olla nenä, tää voi olla nenäkarva trimmeri. Voi olla tämä. Joo, se on kai nenäkarva trimmeri. Ja sitten on pieni harjaspäät. Nämä pienet harjaspäät mä säästän, jos näillä pystyisi partakonetta hyvin putsaamaan. Niin täytyy säästää noi pienet. Mut nämä. Mutta siinä oli ne. Sitten seuraava paketti. On tämmönen paketti, missä on runsaasti käytetty raudariteippiä. Ei sano mulle mitään, mitä täällä on. Raudariteippiä on käytetty runsaasti. Tää on hylly. Kautta. Tää on tämmönen. Kiitos siitä, tää on tänne hylly kautta vaateteline, hylly kautta vaateteline tai kenkäteline, mikä nyt onkas sitten. Niin täällä pitäis olla sitten semmonen. Joo, täällä pitäis olla hylly kautta vaatesysteemi, niin katsotaan sitten, mihin tää mahtuis koottuna. Mihin tää mahtuis koottuna sitten, nyt mä siirrän sen sivuun tästä, niin päästään jatkaan sitten videon kuvaamista. Noin. Kun täällä mahtuis kulkemaan vielä, jatketaan vielä. Mä otan täältä kuusenalta lisää paketteja tähän istuinpenkille näin. Laitan tähän lattialle. Avataan tämmönen kissapaketti, missä on kissalaatikko, niin avataan se. Matkustaminen Euroopassa 2023 tuli. Joku tikkari. Sydänheijastin. Sitten täällä on tämmönen vauvan, täällä on tämmönen ku vauvan odotuskirja. Voi morjesta päivää.
Voi morjesta päivää, mutta semmonen tänne tupsahti, vauvan odotuskirja tupsahti tänne ja... Semmosta. Sitten tänne tuli kissoille tarkoitettua 60% kalaruokia. Kalaruokia tuli, 2 pakettia kalaruokia. Täytyy heittää ne nytten jonne jo menemään. Noi kissaruot vielä haisee täällä. Käytetty tämmönen shampoosysteemi tuli. Joku ihme patukka täällä on. Sitten on jotain tämmösiä. Tämmöstä kaikenlaista tämmöstä. Nyt tuli semmoista moskaa. Voin sanoa, että nyt tuli ihan tämmöstä semmoista, mitä niinku meikäläinen ei nyt tarvii tänne mitään kissanruokia ja tällaisia, niin kiitos vaan lahjoituksen yrittämisestä. Kiitos vaan niistä, että nyt täytyy heittää noisten meneen kuin luikauksella. Sitten on joku tämmöset. No, nää voi olla ihan jees. Mä en tiedä näistä mitään, mutta onkohan nää ihan jees. Jaksyrin tällaiset iPad, tämmöiset kuulokkeet, nappikuulokkeet laitetaan korviin ja sitten voidaan kuunnella musiikkia. En tiedä, onko nämä mistään kotoisin, mutta kiitos nyt kuitenkin tällaisista. Tämmöiset luikahti tänne, mutta ei niitä sen enempää. Sitten katsotaan seuraava paketti. Olisi tämmöinen paketti. Nyt on kyllä paketoitu aika runsaasti. Tässä saa käyttää saksia ennen kuin mä saan tän auki. Tää on paketoitu niin runsaasti. Se on tässä. Mikähän tää on? Nää haisee kyllä jonkun verran nää haisee. Mun täytyy käydä kädet pesemässä, kun mä näitä kopeloin. Hitto kun on niin liukkaa, että lähtee käsistä, kun näitä kopeloi. Hitto kun on niin liukkaa, että mitähän nää on, kun ei pysy käsissä millään. Mun täytyy kädet kohta käydä pesemässä, mutta... Tällaisia tuli. Mitähän nää sitten on ees? Tommosia tuli. Tuli jonkun verran, niin mä laitan nyt tämmöseen joulupussukkaan. Laitan ne äkkiä vaan pois käsistäni. Täytyy ottaa tosta käsidesiä. Täytyy luikauttaa käsidesiä tosta kohta, kun on niin hiton luikkaita, kun nää lähtee käsistä näissä. Hitto kun on niin luikkaita, että nää lentää kuin jokin se eväät tässä. Missähän nyt taas, minne taas lensi nyt, hitto soikoo. Mä en näe yhtään, minne ne lensi. Osa lensi nyt jonnekin. Joo, täytyy ottaa käsidesiä tosta luikauksella. Tuuli jatkaa ihan just. Noin.
Otin vähän käsidesiä käsiin. Jatketaan. Tämmönen pussukka. Oho. Tämmöset. Miesten jotkut jumppahousut. Tämmöset jumppahousut tuli. Ihan, varmaan ihan jees. En tiedä mahtuuko mulle, mutta L koko on, mutta tämmöset jumppahousut tuli. Ihan siistin näköiset jumppahousut tuli. Kiitos. Kiitos sellaisista jumppahousuista. Joo, kiitos. Kiitos niistä jumppahousuista. Kiitos niistä jumppahousuista vaan. Mä tarkistan kauan, mä oon kuvannut videoa. Paljon se nyt on? 31 minuuttia. Ei haittaa mitään. Kuvataan. Sitten on taas tämmönen paketti. Katsotaan mitä tulee. Saija pitää lukea videolle. Moi Nilakaks, olen huomannut, että tammikuun ensimmäinen päivä on maanantai. Kerrankin vuodessa alkaa mainota kuin pitkin, eikä missään haista. Torstaina lähtisitkö joskus ensi vuonna meidän kanssa Ideaparkin Raksiin syömään? Me voidaan tarjota sinulle. Me käytiin viime lauantaina Ideaparkin Raksissa, mutta ei nähty sua. Kai olet kuullut, että Judas Priest soittaa ensi kesänä Nokia Areenalla. Meinaatko mennä katsomaan? Kuulemme, viime vuonna Judas oli kovassa kunnossa. Voitko kertoa, kuinka monta yötä jouluun on silloin, kun sinä luet tätä kirjeeseen? Paketissa on mukana heavy-tarviketta, jonka avulla meille ylimääräinen heavy-tarviketta. Nyt on jouluaatto, kun tätä kirjettä luetaan. Jouluaattona kirjettä luetaan. Oi. Iron Maiden Trooper. Kiitos siitä. Ja kiitos näistä. Mitäs täällä on? Täällä on sieni. Täällä on kunnon pääkallo. Sormusta on. Joo, kaikenlaista täällä. Täällä oli tarroja ja
Täällä on pienet käsiraudat tässä näin. Pienet käsiraudat oli siinä. Semmosta tavaraa, kiitoksia näistä. Kiitos tällaisista lahjoituksista. Mitäs sitten jatketaan pakettia? Otetaanko sitten isompi paketti vai pieni paketti vai mikä otetaan? Otetaan sitten tämmöset. Tämmöset paketit tähän näin. Täytyy tehdä vähän tilaa tänne, että täällä voi kulkea. Otetaan tämmönen paketti ensiksi tähän. Tää varmaan kuuluu tohon ritaripeliin tämä. Joo, täällä on sukat. Juudai. Sinä kuolit. Tämmöset juudai. Sinä kuolit sukat löytyy täältä. Niin kuin siinä ritaripelissä tulee aina juudai. Niin tulee aina se kuolinmerkki sinne ritarille, niin on sukat nyt sitä varten. Menis nyt sinne takaisin sinne pakettiin. Nyt oli sukat tuli. Täällä on varmaan joku paituli. Täällä on varmaan ritarijuttuun tarkoitettu paituli. Se voi olla sitä varten paituli. Nämä on varmaan sitä Elden Green. Joo, Elden Green tarvaraa on tässä. Joo. Elden Green soturi ja Elden Green juttu, niin mä lähden niitä paituleita avaamaan nyt, kun ne on sitä ritaritarviketta, niin en lähde nyt niitä availemaan. Ja sitten on lisää pehmeitä pakettia. Oho! Täältähän tuli näppärästi meikäläiselle tämmönen... Mikäs tää on? Tällainen hieno paita, eli... Vuosi vietetään jouluna ihanasti, eikä tarttis viettää joulua niin saatanasti. Joulu vietetään ihanasti. Niilo 22 lukee siellä. Oi. Hieno paita. Tää on komea. Eikä tarttis viettää joulua niin saatanasti. Nyt on kyllä joulustepaitaa, tän kun pistää päälle ja oi että, nyt on komea joulupaita. Hitsi tää on kyllä komea, tää on hieno. Voi ensi jouluna pistää tän painan, tää on ensi joulua varten, niin pidetään ensi jouluna tätä paitaa päällä sitten. Ensi joulua varten tuli toi, tai nyt tuli tänne, hienosti luikahti. Täällä oli tämmönen meikäläisen kuva tehty. Noin. Sitten lähdetään tämmösen ison paketin pariin, tämmösen pahvilaatikon aukaisuun. Mitäs täältä tulee? Katsotaan, mitä täältä tulee tätä isosta paketista. Täältä tulee
Täältä tulee Mokka Masteri. No, jos sanon, että tulisi Mokka Masteri, niin voin sanoa, että tää ei ole Mokka Masteria nähnytkään, mikä täältä nyt, jos mä saan sen. Täällä on tämmönen pannu. Aika on kyllä käytetty näköinen pannu ja tässä on itse Mokka Masteri. Hehe, tässä on Mokka Masteri. Huhhuh. Onneksi mä pidän täällä paketissa tän kahvinkeittimän, mä pidän täällä paketissa. Kun mä vaan saan takaisin tän painettua tänne pakettiin. Mutta jostain syystä niin kanittaa siihen malle, että ei halua. Joku täällä nyt kanittaa ja hermostuttaa, että se ei mennyt. Noin, nyt pistetään se pakettiin takaisin. Jätetään se tonne pakettiin takaisin. Jätetään se kahvinkeitin takaisin sinne pakettiin. Ei oo tarvetta sille. Mulla ei oo sinne tekemistä. Sori, mä vien sen pois. Joo, otan käsidesiä ja jatketaan tästä ihan kohta lisää.